Hyvää päivää kaikille suppeille, minä olen Jalpi kuten aina ja tervetuloa taas AC4:n pariin. Joo, tästä sarjasta tulee ihan helvetin pitkä, voi sanoa nyt, koska tää on vissiin episode 4-3, kai. Joten joo, mä en oo varma nyt siitä Legendary Liveasta, se on liikaa aikaa ja liikaa grindaamista, jos mä sen hoitasin, joten katso, jos mä joskus teen sellaisen special videon, niin missä mua hoitelen kuin Legendary Live, mutta niin, mä haluun tän sarjan pois alta, koska mulla on tässä niinku muita projekteja ollut jo pitkän aikaa niinku työn alla. AC4:n jälkeen siis tulee Metal Gear Rising, joka on aivan loistava peli. Suosittelen ihmeessä katsomaan sitten nähnyt tai pelaamaan itse, vielä mieluummin pelaamaan itse kuin katsomaan, mutta niin, se on loistava peli. Mä menen sitten sen, se on lyhyt, mutta vedän sen about, se ei alle 10 tuntia, plus sitten DLC, jotka on niinku about 1.5 tuntia yksi, ja niitä on 2 kappaletta. Ei kauhean pitkä sarja tule. Sitten toukokuun lopussa niin Watch Dogs julkaistaan, niin mä sen meinasin vetää kanssa tubeen. Mä en tiedä kuinka pitkä se on, mutta niin. Eli tässä on niinku muuta projekteja, ja mä vedän sen Risingin siinä välissä, kun tämä Watch Dogs julkaistaan. Joten tässä on vajaa 2 kuukautta aikaa vetää tämä plus Rising. Ja Rising mä nyt vedin testinä. Mä oon pelannut sen 2 kertaa ja ups, väärä nappi. Niin on tullut bootei. Mä vedin sen viikonloppuna läpi ja mulla meni niinku... Niin, vedin sen viikonlopussa läpi. Ja sen pystyi vaan nopea tälle. Esiin tää Mikko mieskin, se on kuvannut siitä tubeen pelailun. Se veti sen putkeen läpi, hardinla. Sillä meni 5 tuntia siinä. Ei tätä ERA-biisiä nyt. No way! Okay. Okei. Okay. Heitettiin siellä 360 mennä tonne näin. Kuinka kaukana se on muras? Fucking fast travel. Wow. Voin tän lataa tän kartu. Secrets. Okei. Okay. Näin. Okei, se on hevon vitus. Tuolla. Fast travel tää tonne. Yes. Yes, please. Mä en nyt tarkkaan tiedä kuinka pitkälle me ollaan tässä. Veikkaat yli puolen välin about. Wow, veneitä. Okei, mutta tää kääntää ympäri vielä tää saatana Titanic. Okei. Yes. Ja niin, mä pitää viimeksi me tehtiin siitä aikaa, kun mä viimeksi kuvasin tätä. Teille kun katsotte, että on varmaan tää muutama tunti viime episodesta. Mutta Dunno. Mikä toi on? Brick! Se on metalli ja sukaria. Mut sitten se on... mikä toi? Rommi ja sukari. Musta nää molemmat hoidellut tästä vaan ihan huvin vuoksi. Huvin ja urheilun vuoksi. Jos ne yhdet ei vaan tuu persässä kiinni, kuten ne tulee. Nekin on level 8, joten... Easy peasy, lemon squeezy! Rämmään sitä päin. Halleluja. Bitch. Done. Oh. Ai sekin tuho, se tuo sittensä, selvä. I'm okay with this. Noni. Tää kävi sopivasti, täällä on kaikki veneet tuhoutunut. Rommi ja sukari. Sekä vähän hidastaa. Tuleeko tää aukon mulle? Ei! Box. Rekt. Mulla ehkä vähän liian OP näille vesille. Come on! Haluu vaan siihen viereen, että pääsen boardaamaan sen. Näin. Okei. Okay. Tää on alkaa olla tuttua puu. Ei, mä en halua vete. Näin. Jos saadaan sniputettua tästä vaan suoraan noin. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä.
WC. Done. Okei. Mitäs vittu tää nyt olikaan? Rommia sukaria. Jack Dota ei tarvitse. Roller on tätä level. Ei oo ketään homoja kimppu. Okei. Sitten seuraavaa venettä. No, upotan se. Saan sit suutiin ne puolet sitä. Oo, täällä tuulee. Jee. Sitten uusi satsi. Yksi. Kaksi. Neljä. Viis. No. Speedrun strats. Miks tää voi skipata jotenkin? Lower wanted level. Toi fleet juttu on ihan turha, me ei pysty tekee sitä. Join us or die. Or die anyway. Lel. Mä vieläkin toivon, että toi yksi jätkä vaan ottais ton tohon niskoille ja lähtis kantamasta. Onks täällä tää superi, jos ei ole metallia? Mä haluan osua siihen. Yes. Täällä on vähän enemmän lössi. Mä en halua veteen, noin. Wow. Kapteeni vaan tuijottaa nyt. Oho, haamu kapteeni. Mitä? Kapteeni! Noin! Noksi. Tuntuu, että mennä itse kohta pelleille tonne. Yeah. Bitch. Hop! Jää! Yeah. Älä nyt veteen hypi! Okei, okay, miten tää tappelu toimii? Tässä mä pitkä aikaa pelan tätä. Aaaa, mistä tää counters? Ah, mä tappelu, okei. Okei. Rekt. Kuole. Noin. Owned. Sellainen. Ai nyt me voidaan lower wanted level, no. Näin sitten. Korjataan mitä ei voi... Tää on kuin YouTube, korjataan mikä ei oo rikki. Tää venee vähän saatana shaisi. Okei. Okay. Oopopoo. Tahtoisi vaan kääntyä ympäri. Okei, okay. Sitten! Otan tuon Budeen tuolta vielä mukaan. Tuttu. Mitä me pitää nyt tehdä? Mitä mä en muista yhtään mitä viimeksi tapahtuu. Blackbeard riehu jotain. Sitten oli se ihme tota Pardonia. Hornicold otti Pardonin ja... Joo. Onko se kuinka pitkä matka? Siellä palaa. Tossa on Bode! Race for Impact, joo. Älä vittu sano mun tänne. Kiertää tässä tänne lampi tässä ne. Kiertää. Onko se vitun pitkä? Olisiko helpompi jos mä käännyn vaan ympäri? Joo, tää on aika pitkä saari. Okei.
Oho. Konvoi. Ahaa. Hello. Hermione. Harry Potter up in this shit. Reaalia. Ei nyt hoideta sitä, se pitäisi pysyä tuolla niin kauan kuin se hoidetaan, joten... Onks toi siviili? Ei, skuuneri. Kää mennä jätkää laulta, tai yhtä laula. Näitä ravella speedillä menee vähän nopeampaa. No hienot väriset purjeet kyllä. No lippu on vähän rikkinen. Tuolla bude. Mah bude. Mah bude. Bude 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 bude. No, ei vittu. Okei. Mitä tuolla on? Kainipas. You should upgrade, fuck it. Meillä on tarpeeksi hyvä Jack Daw. Okei, okay, me puhutaan tyhjää. Teksti näkyy, mutta mitä ei kuulu. Saa. Toimii. Au. No kyllä, visit the South Park of the world. Wow. Kuka puhuu? Tuli vähän etuajassa nuo tekstit. Mind, mate. But I won't begrudge you the state of yours. You're still looking for that sage fellow? Aye. Taking a prize a month back, I heard a man named Roberts was working a slave ship called a princess. I want to see about it. A princess. Cheers, Thatch. Don't sit there like a barrel of wet fish. We're celebrating my retirement! Encore this man's breakfast! Save us a few bottles, eh? Suspicious shit! Esvars heilu. Terisi. Merkki kadotti se jo näkyvistä. Okei. Okay. Ei sua kukaan seuraa. Nyt vähän epäilyttää, että kuka vittu siellä. Mene, häivy, hush, pois. Mene sinne, kuselle tai johonkin, mitä teetkään. Ha, se lähti juoksemaan. Ei oo ketä täällä. Okei.
Ei täällä puskia joka vitun mestas. If for teach, shakes up that, niin, joo. Mitä? Ei mene! Okei. Gotta go fast. Sunny cup in this shit. Räjähtää ja kaikki palaa. Michael Bay. I'm here. Let's roll, boys. Use heavy set to invoke Man of War. Oh fuck. Man of War. Onks toi Man of War? Se on Man of War. Okei. Okay. I'm ready. No. Perkele. Come on, ammus nyt. Kiitos. No, ota aika hyvin damakea vaikka. Tuossa ei oo tehnyt melkein mitään elämää. Tässä olla vähän lähempänä. Mihin mä törmäsin? What the fuck is going on? Mortareita. Oh. Ja musta tuntuu, että mun olisi kannattanut päivittää Jacknota vähän enemmän. En tiiä. Kyllä mehän hyvin saadaan kuitenkin lämää tehty. Owned! Huhhuh, ei lähelläkään. Täällä on vaikka mitäkin vaan. Okei. Okay. Kun mä pääsen vähän lähemmäs, niin voisin ehkä ampukin porukkaa, mitä ne olisi. Boom, bitch. Okei, ei tällä ylty. Ei tällä pysty ampua tästä näin. Pystyykö? Ei pysty. Fuck. Gotta go in. Leil. Ai! No se omat lyö mua. Näin. Hello! Voisit kattaa miekat käyttöön.
tässä on mitään tuhottavaa vielä. Jaapu Wham Ale. I'm out. Gotta save this bridge. Uh-oh. No. Ow. Kuole nyt saakeli. Homo. Ampuu, älkää hakatko mua, kun mä yritän ampua. Noin. Näin. Rekt. Uh-oh. Shit.